vaan lisäyksenä, että, se voiton suhdeluvun laskuhan, niin kuin ehkä sanoinkin, mutta haluaisin tässä korostaa, että se voiton suhdeluvun laskuhan sopii just yhteen tämän voiton määrän kasvamisen kanssa. Eli sen ei siinä pidä antaa tosiaan hämätä, että se olisi maksi korostus siinä koko siinä voiton suhdeluvun lukussa. Mutta sitten ehkä tärkeämpänä tämä RTR, pilkku ja RR-pilkku. Niin kun sanoit siinä, että tämä, missä on tämä työ ja tuotanto mukana, että se on sitä realista ja sitten tämä R ja R-pilkku on tätä tiivistä. Ja näinhän se tietysti tavallaan on, jos me samastetaan tämä reaalinen just sen todellisen tuotantoon. Mutta tavallaan Marxin näkökulmasta sitä tulisi ajattelua, Eli just niin, että se R-L-pilkku on just kapitalismissa se reaali. Jos tässä reaaliabstraktion mielessä, että se on se reaalinen voima, joka pyörittää koko tätä kapitalismin moottoria, ja että se ns. Todellinen, siis fyysinen tai konkreettinen tuotanto seuraa tätä logiikkaa. Ja siinä mielessä just tämä fiktiivinen puoli on itse asiassa se reaali. On mulla muutenkin kommentteja Eli ihan pieni kommentti vaan tuosta työn tuottavuudesta, joka tuli monta kertaa esille. Eli Marxin niin yksi perusajatus pääomassa on se, että kapitalistisen niin kilpailullisen taistelun moottori on se, että yksittäiset tuottajat, yksittäiset kapitalistit ottaa käyttöön niin tehokkaampaa teknologiaa, jotta ne kohottaisi työn tuottavuutta ja saavat näin niin markkinoilla väliaikaisesti kilpailuetua. Ja näin niin kuin ikään kuin työn tuottavuus tai kapitalismi on aika tehokas siinä niin kuin tuottavamman teknologian kehittelyssä. Mutta tämä on niin kuin antagonistinen kehitys toisaalta. Yhdessä mielessä siinä on ristiriita siksi, että tätä tuottavuutta parantavaa teknologiaa otetaan käyttöön vaan sikäli, kun sillä voidaan vähentää muita kuluja. Eli sitä otetaan käyttöön vaan sikäli, kun se tuottaa yksittäiselle kapitalistille voittoa. Joten niin kuin Marxin kritiikin yksi ydin on myös se, että tätä potentiaa ei hyödynnetä täysin. Esimerkiksi jos ajatellaan nyt ilmastonmuutosta ja ekologista kriisiä, niin ihmiskunnalla on paljon sellaista potentiaalia, niin kuin paljon sellaista teknologiaa, mitä ei oteta käyttöön sen takia, että ainoa kriteeri sille on tämä yksittäisen kapitalistin voitto. Mä pahoittelen, että kaikki ei ehdi käyttää puheenvuoroa, mutta täällä oli nyt kaksi ja sen jälkeen katsotaan teille. Mä otan nyt, neljä kertaa mulla on myöhemmin antanut sillä lupauksen puheenvuorosta ja valarin pakkuun sinne. Olen Anne Metsälä ja sitten Korkmanille ihan lyhyesti tietysti kaikille muillekin, niin ylihistoriallinen yhteiskuntatieteilijä olen sitten minä ja kattaa tuottavuustutkimuksen ja koko maailman kaikkien jopa ajasta ennen meidän ajamastamme autoon kysymys. Eikö ole totta, että ihmiset ovat maksaneet ja maksavat veroja kussakin itsenäisessä valtiossa tai pikemminkin aiemmin itsenäisessä valtiossa saadakseen nimenomaan vahvat valtiot riittävän pätevillä työntekijöillä, johtajineen, jotka asemansa huomioiden ja niistä riippumatta turvaavat osaltaan jokaisen ihmisen ja jokaisen muun toimijan oikeudet ja velvollisuudet tasa-arvoisen samansisältöisesti ja tämä kaikki perustuen oikeudenmukaisiin kansallisiin lainsäädäntöihin valtiosopimukset huomioiden. Toinen kysymys. Mitä te pelkäätte eniten? Totuuksia kustakin asiasta, sisältäen totuudet itsestänne, elämää vai kuolemaa, mafian herraa vai minua, koska olen haastanut Suomen valtioita pelkästään etutuksen julkiselle noudattelut oikeuteen, lähtee valtion maantekosyhteet, jotka sisältää sodankäynnin kaikkia normaalista vastaan, joka toteutetaan muun muassa akateemisen tieden maailman kautta, sekä kaiken kattavaa rikollisuuden, kuten loppuasemme korruptioon, eli talousrikollisuus. Ja marxismi, eli tapanoiden toteuttama kommunismi ei muuta kapitalismiksi, vaikka niin puhuttaisiin. Kiitos. Ja sitten arvo. Pari huomautusta siihen voiton luvun suhteelliseen alemaiseen. Ja siinä täytyy mun mielestä niin todella tarkkaan lukemaan, koska hän ei todellakaan määrä sitä sillä lailla laiksi, joka väistämättä siis toteutuu keskiössä. Vaan he määrää viisi tekijää, jotka tätä tendenssiä vastaan kammaillaan. Siis mä en nyt luettele mitään. Mut
se, sen kanssa pitää olla varo. Ja se on reaalitaloudessa vaikea laskea. Siis yksi semmoinen momentti, mistä sen, sen voi lukea yhtiöiden taseista, on se EBIT. Eli tuota, voitto tai tulos ennen veroja. Et se on yksi semmoinen tase. Ja kun katsoo siis 500 suurimman yhtiön maailmassa 500 suurimman yhtiön taseita siitä vuodesta 73 jälkeen. Sitten on tämä tendenssi voimassa, eli suhteellisesti laskee tämä luku, mutta siinä se vastavoima, joka sen pysäytti, oli sitten tämä pikkuhiljaa ja sitten 90-luvulla voimakkaasti esille tullut tuota, uusliberalistinen talousajattelut ja politiikka, joka vähänsi tuota, työvoimakustannuksia ja toisaalta uuden teknologian pääsy laajasti tuotantoon, mikä halpeni siis pysyvän pääoman uusinta. Kiitos. Okei. Tuossa muutama vuosi sitten telkkarissa A-studiossa haastateltiin EK-johtaja Seppo Riskiä ja silloin oli työmarkkinakiilos alkamassa ja Riskiltä kysyttiin, että miten te EK:ssa niin valmistaudutte näihin neuvottelukierrokseen ja hän vastasi siinä, että no, me luetaan Marxin pääomaa, että saadaan aika hyviä ohjeita neuvotteluja varten. Ja tietysti paikalla on muita sisäpiiriläisiä kuin Sixten, joka on Etlassa ollut entisessä elämässä ja hommassa, mutta voi kovetella, että onko tässä 1% tai 20% vai peräti puolet leikkiä tässä Riskin lausunnossa. Ja sitten Vesa puhui tässä työttömyysasiasta, että siitä on nyt suhteellisen tuoretta Yhdysvaltain yliopistossa tehtyä tutkimus, missä todettiin, että työttömyyden lisäys 100% aiheuttaa palkkojen alenemisen 10%, eli se on yksi kymmenesponssu tämä suhde. Eli Sari Leena kertoi tästä filippiiniläisten johtavuudesta, niin siitähän nyt on ihan aika tuore tutkimustulos Suomesta, että oliko satoja orjia jo, eli me ollaan niin kuin kieltämättä monessa suhteessa menossa taaksepäin. Sosiaali- ja terveysministeri tuossa ennen kevään budjettiriihiä ehdotti tätä vastikkeellisuutta, että pistetään sosiaaliturvalla edellä töihin, mutta sitten kun pidettiin tämä riihet ja sitten todettiin, että sen jälkeen kun foinikialaiset keksi rahaa, niin ei ole mitään ollut vastikkeellisuuden niin kuin osoittamisessa, että maksetaan työstä palkkaa, niin sitten se tulee vastike toteutettu, niin sitten sen jälkeen muutettiin, että se onkin vaan aktivoiva ja virikkeitä antavaa se palkatun työ. Hyvä. Tässä tuli muutama kysymys ja muutama kommentti ja jos vaikka täältä päästään alkaen mennään, voitte jokainen poimia jatkonäkökohtiin ja sen jälkeen mä lopettaisin tämän tilaisuuden, koska tämä talo on tarkoitus mennä kiinni kello 16. Ja kuten alussa varoitin, niin vaikka täällä on luettavaa, niin on kuitenkin mukavampi päästä ulos tänään vielä. Joo, täällä kysyttiin, että voisiko tämä niin kuin abstraktinen puoli oikeastaan olla reaalinen siis tässä talouselämässä. Ja tämä menee vahvasti kyllä nyt Hegelin puolelle. Eli
liian objektiivinen idealisti. Hän tuota, mutta hän esitti loistavasti näitä lainalaisuuksia. Itse olen lukenut aika tarkoituksessa logiikkaa. Lenin luki ja piti muistiinpanoa filosofian vihkoissa ja hän vähän väliä joutui niin ihailemaan, että se on niin materialismia se, mitä Hegel lähestyy. Mutta ei se kuitenkaan, ei se, tässä on nyt sellaisia piirteitä, että ei voi jyrkästi erottaa reaalitaloutta ja tota, Marxin fiktiiveskapitaalia. Ja tämä nostaa mielenkiintoisia kysymyksiä esimerkiksi, että mitä nämä robotit, tota, kun ne tulee vielä kuvaan mukaan, missä määrin ne valtaa ihmisaivojen aluetta ja kuuluvatko robotit sitten sinne pysyvään pääomaan vai voisiko ne luoda uutta arvoa? Luulen, että tämä on liian mekanistinen, mutta väistämättä nehän syrjäyttää ihmistyövoimaa. Että meillä on, mä haluaisin sitten palata vielä tähän kurjistumisteoriaan, että se on Marx näki, että kapitalismin kehittyessä ei tapahdu absoluuttista kurjistumista pääsääntöisesti, koska kun pysyvä pääoman osa, koneet ja tuotantovälineet nousee valtavasti, niin myös vaihteleva pääoman osa työvoimaan, se nousee absoluuttisesti, mutta ei suhteellisesti. Ja näin ollen Marxin oikeastaan tämä teoria on, että koko ajan taistellaan, se on yksi sosiaalipolitiikan perusteoria, että työväenluokan täytyy vahvistua, kun taas Marxin vastustajat haluavat sanoa, että hän haluaa kurjistumista, ei suinkaan, siitä hän pääoma ykkönen kertoo, miten hän puolustaa niitä sorrettuja. Sitten viitattiin tähän voiton suhdeluvun laskutendenssiin, niin sen kanssa on tietysti oltava varovainen, mutta siihen Marx esitti 5 vastaanvaikuttavaa tekijää, joista yksi esimerkiksi on tuotantovälineiden arvon alentaminen, toinen on osakepääoman lisääminen, eli tämä kuvitteellisen talouden nosto. Ja sitten täällä jo esille tulleet, Marx näkee, että jos on runsaasti sellaista työvoimaa, joka on vain tilapäistyössä ja joka voidaan vaihtaa ja jossa kaikkien palkat ovat matalia, niin ne suosivat voiton suhdeluvun nostamista. Mutta toi Kai Kontturi teki tutkimuksia Suomen teollisuuden voiton suhdeluvusta ja mä kun kirjoitin tästä, niin hän vähän ensin niin kuin hyökkäsi suorastaan, että mä yliarvioin tätä alenemistendenssiä, mutta hän teki niitä pylväitä sieltä vuosittain ja sitten soitti mulle ja sanoi, että nyt se voiton suhdeluku on laskenut tässä pylväässä. Eli minun mielestä tämä Marxin voiton keskimääräisen suhdeluvun laskutendenssi on jollakin lailla kuitenkin absoluuttinen siellä hänen. Se tuo mun mieleen joskus tämän Einsteinin teorian, jonka mukaan maailmankaikkeus niin kuin kaareutuu alaspäin ja sitä epäiltiin, kunnes amerikkalaiset mittauslaitteet vahvisti sen todeksi, että tuo Esko Valtaoja sanoi, että maailman avaruuden suhteen on voimassa vain muutamia lakeja, painovoimalaki ja suhteellisuusteoria. Ja näin ollen vain harvoja esittäjä. Mulle tulee mieleen, että Marx on taloustieteen alueella henkilö, jolla on näitä kaavoja, jotka päteivät niin kauan kuin kapitalismi on olemassa.
Joo, kiitos. Hyvin lyhyesti, koska iltapäivä on ollut hyvin pitkä. Eli mäkin ainoastaan mainitsen tästä voiton suhdeluvun laskutenteistä. Tätähän on tietysti viime vuosikymmeninä tutkittu hyvin paljon empiirisesti käyttäen tätä hyvää tilastomateriaalia, mitä nykyään valtio tarjoaa tutkijoille ja muille ihmisille. Ja mä itse vastustaisin tällaisia pyrkimyksiä, joissa liian voimakkaasti yritetään Marxin ajatuksia kapitalismin kriisitaipumuksista palauttaa pelkästään ajatukseen voiton suhdeluvun laskutenteisestä. Mun mielestä ehkä se perusajatus menee näin. Silloin kun voittoaste tai voiton suhdeluku on matalalla tasolla, niin tämä tilanne tekee kapitalistisesta taloudesta, jos voidaan käyttää tästä vertausta, vaan hauraamman. Eli silloin kun syntyy joku ulkoinen tapahtuma ja voittoaste on tavallaan valmiiksi alhaisella tasolla, niin kapitalismi on silloin herkempi ajautumaan sellaisen kriisiin, joka on hyvin syvä. Kun taas jos kapitalistinen talous on kestävämmällä pohjalla, voittoasteet on korkeammalla, niin silloin näillä laukaisemilla mekanismeilla ei saada aikaan sellaista pysyvää, syvää talouskriisiä. Marxhan ajatteli tavallaan, että syklisyys, nousu- ja laskukaudet kuuluu olennaisesti kapitalismiin, mutta tavallinen laskukausi ei suinkaan tarkoita samaa kuin kapitalismin kriisi tai syvä taantuma. Annan. Joo. Jos mäkin kommentoin, että voiton suhdeluvun keskustelua. Siitä on tosiaan laaja keskustelu, jossa on monta tasoa. Tämä yksi on se, mitä Marx todella tarkoitti, mitä hän kirjoitti. Toinen on tämmöinen matemaattinen teoreettisointi, kolmas taso on tämmöinen empiirinen keskustelu. Siitä kaikesta on loppujen lopuksi vaikea tehdä ihan niitä yksilitteistä johtopäätöstä. Mutta mun mielestä siinä on sitten semmoinen järki, yksi järki siinä on, että tämmöiset kapitalistiset talouden tehokkuutta kuvaavat mittarit, kuten tuottavuus tai sitten tämä lisäarvosuhdeluku, eli viiston aste, tai sitten voitonsuhdeluku, ne ei välttämättä kuin samaan suuntaan. Se voi käydä näin, että työn tuottavuus kohoaa, viiston aste kohoaa, mutta silti voitonsuhdeluku alenee, koska siinä on erilaiset tekijät vaikuttamassa siihen, ja se voisi sitten ottaa osalta ymmärtämään kriisien suuntaan. Mä katsoin, että se on lähinnä tämmöinen kriisiteoreettinen rakennus, mutta siinäkin on varovainen, kiitos paljon. Mä haluan erityisesti kiittää meidän erinomaisia alustajia, keskustelijoita, jotka viritti tämän niin, että minun hämmästyksekseni me kaikki tässä vähän huonossa ilmassa jaksoimme neljänä seurata tätä tilaisuutta. Tämä loppui nyt siihen, että me alettiin yksi keskustelu avata lisää. Pääomasta tulee kakkososa ja kolmososa ja ajatuksena on se, että miksipä ei järjestetä myöskin pääomaseminaaria kakkososa ja kolmososa ensi puolella, jos ei ole jatkettu tätä keskustelua. Vielä kerran kiitos teille kaikille, jotka käytitte tämän päivän tärkeitä.